Hurraa! Kaikki huonekalumme ovat nyt täällä. Kiitos, Leo. Olkaapa hyvät. Entäpä uusi leikkikenttä? Pidättekö siitä? Tosi paljon, mutta meillä ei ole hiekkalaatikkoa. Niinpä. Haluaisin tosi paljon hiekkalaatikon. Haluaisin. Voin tehdä teille hiekkalaatikon. Pipsa, Jyri, minkä väriseksi haluatte hiekkalaatikon? Keltaiseksi, niin kuin liukumäki. Okei, tuon maalin. Hieno hiekkalaatikko. Ouch! Olen ihan maalin peitossa. Varo, Pipsa. Maali ei ole vielä kuivunut. Pitääpä pestä kädet. Tuon hiekkaa samalla kun maali kuivuu. Hiekkalaatikko on valmis. Vau! Jyri, menehän leikkimään. Hiekka on niin pehmeää. Kiitos, Leo. Rakastamme uutta taloamme vieläkin enemmän. Olkaapa hyvät. Oli tosi kiva auttaa teitä.